Joo, rupes satamaan. Näköjään. Vähän on tummaa pilveä. Mulla on tässä nyt pieni ongelma. Mä en tiedä, onko mulla aurauskulma jotenkin pielessä tai jotain, mutta tää renkaan sivu on ihan sileä tosta. Se on, ei se kuulu olla kään siellä värissä. Kun esimerkiksi katsoo tämän puolen takarengasta, niin ei se ole ollenkaan tosta tollanen. En tiedä, olisiko aurauskulma pielessä. Voipi olla. Kertokaa te.